Moi. Olen Timo Komulainen ja tervetuloa toiseen Minä puhun videoon. Ainakin mitä tulee tälle vuodelle ja tälle elämäni aikakaudelle. Mä en ole aivan kunnossa tällä hetkellä. Oon kipeänä ollut tässä 5-6 päivää nytten. Ja vaikka suunta on kohti semmoista normitilaa, niin silti en vielä ole siinä. Mutta sen sijaan, että olisin lötvänyt koko päivän sisällä tilaani surkutellen ja varoen, niin mä päätin tulla tänne metsään jo ihan sen itsensä takia. Kyllä se raitis ilma tekee hyvää ja ihalla vaan luonnossa olevinen, mutta sit myöskin ajattelin samalla vielä tehdä jonkinlaisen videon. Puhua sinne päin jostakin asiasta ja tällä kertaa mä ajattelin, että se olisi just tämä minulle ajankohtainen asia. Kipeänä oleminen, sairaana oleminen. Mistä siinä on kyse? Minkälainen se on kokemuksena? Minkälaisia tunteita ja ajatuksia se herättää minussa? Just nyt mä keskityn tähän, että miltä mä näytän tuossa frameissa. Mä katon ihan liikaa nyt tätä pikkuruutua, joka on kiinnitetty kameraan, ja mietin, että jos mä tuun lähelle ja että mun kasvot on isot ja selkeät, niin sit mä tuun liian ylös tässä kuvassa. Että tässä ollaan taas vähän siinä asian ytimessä, mistä mä puhuin viimeksi, eli perfektionismista ja epätäydellisyydestä, mutta toisaalta sen täydellisyydestä. Niin jos mä nyt vaan leikkaa se pää tosta noin. Mutta et kipeänäkin mä mietin tämmösiä juttuja kaiken aikaa. Mutta et päässä on semmonen joku paine. Ääni on vähän käheä. Ja mä luulen, että mulla on vähän kuumetta. Ja kaikki tää on sellainen jonkinlainen muuntunut tajunnan tila. Vähän niin kuin olisi jotenkin kaiken aikaa päihtyneenä. Semmonen joku hourefiilis jossain rajamailla. Ehkä se tuo mulla mieleen sellaisen tuuman, mikä mulla on pitkään ollut matkassa sairasteluun liittyen. Et kenties siinä on kyse jonkinlaisesta merkityksellisestä ja välttämättömästä henkisestä prosessista. Siis totta kai se on samalla siinä fyysinenkin kuin henkinen, mutta et kaiken sen limaisuuden ja yskimisen ja päänsäryn ja muun lisäksi voisiko siinä olla jonkinlainen ei niin konkreettinen komponentti, minkä takia me ollaan sairaana. Esimerkiksi jos oletetaan, että meidän henkinen aspekti luo ja ylläpitää fyysistä aspektia,
niin onko se sitten vähän niin kuin se hengen loma, että se ottaa vähän etäisyyttä ja sen takia tää vähän repsahtaa nyt, että siinä on vaan semmonen kuin välttämätön tauko siinä hengen ja materiaan yhteydessä. Taikka sitten toinen vähän vastaavanlainen kulma on se, että ehkä mä oon noussut jollekin uudelle tasolle. Mä oon nyt kasvanut jollain tavalla ihmisenä henkisesti ja sit se erilainen tietoisuuden tila vaatii erilaisen ruumiin. Ja siinä voi olla sit pikkuinen lagi, että kuinka nopeasti se keho sopeutuu niihin uusiin värähtelyihin ja seuraa perässä. Tähän ajatukseen mä törmäsin aikoinaan. Se oli Elisabeth Licht, tai mikä se oli? Tämmönen nainen, joka kirjoitti siitä, että se muisti jossain vaiheessa elämää olleensa Egyptissä papittarena. Ja tässä kirjassa on muun muassa tämä ajatus, että jotta kroppa voi handlata tietynlaisia henkisiä värähtelyjä, tietynlaista tietoisuuden tasoa, niin sen hermoston ja kaiken pitää olla sitä vastaavassa kunnossa. Et tällä ajatuksella, jos me yhtäkkiä siirrettäisiin jonkun todella korkeissa tietoisuuden tiloissa oleskelevan ihmisen tietoisuus jonkinlaisen Matti Meikäläisen kroppaan, niin sitten ne vaan kärähtäisi ne piirit ja hermosto siellä saman tien, puhumattakaan, jos me voitaisiin siirtää ihmisen tietoisuus kissaan tai koiraan, niin se ei kestäisi sitä. Se on vaan erilainen se taajuus. Sen enempää ottamatta kantaa siihen, mikä on niin kuin jotenkin toista parempaa tai mitä ikinä, vaan että niissä on vaan erot sitten, joilla on merkitystä tällaisissa tiloissa. Mut mäpä menen hetkeksi tänne vaikka istumaan. Oh. Joo. Mutta yksi myös, mitä mä paljon sairastellessa mietin, on sellainen tietynlainen optimointi. No ehkä yleistikin ottaen elämässä. Mutta että kun haluaisi jotenkin toipua mahdollisimman nopeasti, olisi kiva päästä tekemään normaaleja asioita, vaikka harrastaa liikuntaa ja sitä rataa, niin miten mä voisin toipua mahdollisimman nopeasti? No, veden juominen on mulle ainakin hyvin selvä juttu, ihan vaikka ei sairasteliskaan, mikä on hirveän tärkeä hyvinvoinnille. Suht terveellinen syöminen. Mutta toisaalta jos tekee mieli syödä vaikka suklaata tai jotain muuta hömppää, niin onko sekin tiettyyn rajaan asti ehkä sille kokonaisuudelle terveellistä? Että se mieli ei myöskään, mieltä ei tarvitsisi kahlita liikaa myöskään sen sairastelun aikana. No mites sitten lepo? Jos sä makaat koko ajan sängyssä, niin mä en usko, että se on optimaalista sairastamista. Tai sitten vaikka se sisällä oleminen. Että vaikka siellä olosuhteet on jotenkin hallittavammat, sulla on aina saatavilla jotakin, niin sit siitäkin tulee tosi nopeasti sellaista tosi tunkkasta ihan kirjaimellisestikin. Mä vaan huomaan, että kun mä lähden ulos kävelemään, niin mä vaan alan sille jotenkin luonnostaan vaan hengittää syvemmin. Että tätä mun keho kaipas. Että vaikka täällä luonnossa onkin vähän sellaisia vittumaisia juttuja, kuin vaikka, että heti kun mä tulin tänne metsään, niin jotkut ötökät rupes syömään minua. Niin kyllä täällä on jotain tosi hoivaavaakin energiaa.
mä etin kotiin puhelimen, vaikka mulla on nyt tää kamera täällä ja mikrofonit ja muuta tämmöistä elektroniikkaa, niin mulla ei puhelinta täällä. Mä en voi, vaikka mä haluaisin, tsekkailla viestejä, olla jonkinlaisessa suorassa yhteydessä ulkomaailmaa. No mitäs muuta sairastamisen optimointiin liittyen? Entä sitten vaatetus? Tulisiko olla koko ajan tosi lämmin? Tarviiko mun huolestua, jos yhtäkkiä mä huomaan, että mun jalat on paljaat ja ne on vähän kylmät? Tai jos mun kurkku on paljas? Mä oon miettinyt vaikka että kun monesti kurkun alueella tapahtuu juttuja, kun mä sairastan, kun imusolmukkeet turpoaa ja jotain, niin että mä yritän pitää kaulaliinaa mahdollisimman paljon, jotta verenkierto siellä olisi sitten erityisen korkea. Sinne keskittyisi verta ja energiaa ja parantavia voimia. Mutta että vaikka yöllä kun nukkuu, niin onko semmoinen vähän niin kuin hikoiluttaminen ideana hyvä idea? Tässä asiassa niin kuin monessa muussakin, niin mä varmaan yleisesti ottaen koetan kuunnella mun intuitiota ja sitä, että mikä tuntuu mukavalta. Jos musta tuntuu, että mulla on vähän vilposa, mikä voi johtua vaikka kuumeilusta, että on sellainen vilu sen johdosta, niin sit mä laitan jotain tekstiilikerroksia mun päälle. Ja jos taas tuntuu, että tosi epämukavan kuuma ja semmonen raskas lämpö, niin kyllä musta kannattaa silloin ehkä ottaa pois niitä kerroksia sitten toisaalta päältä. Mutta ehkä parempi kuitenkin, että on liian lämmin kuin liian kylmä. Niin ja sitten yksi juttu, mitä mä tykkään tehdä, varsinkin kun tuntuu, että on keuhkoissa jotakin ja räki jotain limaa ja semmoista, niin on, että mä otan kuuman suihkun kerran päivässä. Siellä tuntuu, että kun hengittää sitä kuumaa höyryä ja keho lämpiää oikein kunnolla, niin kaikki pääsee jotenkin liikkeelle ja mä saan niinku sitä ulos, mitä ikinä se on. Jännä, niin kuin tänäänkin mä huomasin, siis tää on mulla tosi sellainen tyypillinen kaava, ja jos joku tietää, mistä tässä on kyse, niin pistäkää kommenttia ihmeessä, mutta että tämmöinen tyypillinen flunssa tai tämmöinen joku toistuva sairastelu, mikä mulla on, niin sen loppupuolella mun sisältä alkaa tulla jotain tosi paksuja juttuja. Et mä niinku räin ylös jotain semmoista, niin jotain tosi keltaista ja paksua, limaa. Tai sitten niin kuin tänä aamuna, niin siinä oli verta myös mukana. Ja mä en koe, että se olisi ollut, ei mun sattunut tai mitään. En mä usko, että se on mitään hälyttävää. Mutta kuitenkin jotain semmoista tosi paksua matskua, joka ei ole vaan limaa, niin poistuu sairauden loppupuolella monesti mun kehosta. Mä en tiedä yhtään, mistä siinä on kyse. Onko se, että se on jotain vanhaa kudosta tai jotain sen jonkin bakteerin tai muun siihen sairauteen liittyvän organismin poistumista mun kehosta, mistä siinä on kyse. Mut ihan vaan tommonen huomio. Mutta joka tapauksessa mulla on selvää, että kun on kipeänä, niin silloin on kipeänä. Ei sille oikein voi mitään. Ja hampaiden kiristely ja vittuuntuminen sen takia, niin se ei varmasti auta toipumista. Ja jos me voidaan löytää siitä jotain merkitystä, jotain kauneutta, jotain syvyyttä siitä, jotenkin pyhittää se, tehdä aikaa sille, niin mä uskon, mä sanoisin, että mä tiedän, että sitä nopeammin me toivutaan. Ja sitä jotenkin yleisesti ottaen lempeämmin, rakkaudellisemmin voidaan elää itseämme kohtaan.
Ja mä toivoisin, että itse kullekin siellä, että kun te olette kipeänä, niin te voitte löytää sille aikaa. Et nykyään työelämä voi monesti olla sellaista, että niinku se on joku häpeä ja vaikea juttu, kun on kipeänä ja sit tarvii niinku pääkainalos mennä töihin ja pitää mennä jonnekin lääkärille vähän niinku anoo sitä, että voiko mä nyt ottaa taukoa, kun mä en oo kunnossa. Musta se on tosi kurjaa. Musta meillä kaikilla tarvitsisi olla tilaa välillä levätä ja kääntyä sisäänpäin, varsinkin jos me ei olla kunnossa. Mutta musta tuntuu, että se oli nyt tältä erää tuossa. Alkaa satamaan ja juna tulee tosta ohi just sopivasti. Kiitos tämänkertaisesta ja kiinnostaa kuulla, jos tää nosti jotain tuumia, samaistumisen kokemuksia. Ja myös kiinnostaa kuulla, jos on jotain aiheita, joista kiinnostaisi kuulla mun puhuvan. Otan vastaan ehdotuksia. Toivon sinne kaikkea hyvää ja nähdään ja kuullaan taas jossain kohtaa. Heipä hei.